ollut kyllä ihan mahtavalla täällä opistolla. Ja varsinkin aikuislinjalla. Niinpä, meillä on tosi hyvä yhteishenki. Me tehdään kaikkea kivaa. Mitä meillä onkaan? Meillä on fysioterapian perusteita. Sitten meillä on liikunnan perusteita, köksää, puheviestintää. Sitten meillä on valinnaisia paljon, että saa valita. Anja, istu alas! Ja oikeesti, voiko tulla ihan tämmönen sydänkohtaus, jos täällä opistossa saa paljon uusia ystäviä ympäri maailmaa. Amerikasta, Kanadasta, Ruotsista ja Suomesta. Ystävät merkitsevät meille paljon. One of my favorite things about Aikuislinja is how we've so smoothly integrated the both languages. There's both Finnish and English regularly spoken in classes, and while it's hard to not understand the one that's your native language, it's still really nice to hear how it's integrated, and it helps with understanding a lot, I've noticed. Haven't you? Yeah. Using both languages helps us learn Finnish, as well as practice speaking English slowly. Me and Veronica were having an argument yesterday. Is it more fashionable to have a man bun or a pineapple hand bun? Ankkureina toimii minä, Jessica Leppänen. Ja minä, Adelina Parviainen. Nyt kotimaan uutisia. Monet ammattiliittojen mielenilmaukset tulevat pysäyttämään Suomen ensi perjantaina lakkojen muodossa. On kiva oppia suomea. Totta kai. Me lähdetään keväällä opintomatkalle Roomaan. Olemme keränneet rahoja, kun olemme olleet täällä viikonloppuisin töissä kurssia. In April, the Aikuislinja is going on a trip. Indeed. This year we voted to go to Rome, but that's one of the interesting things about it, is the trip is entirely up to each year's Aikuislinja. Where you go is up to you. Aikuislinjalle kannattaa tulla opiskelemaan lukion tai ammattiopintojen tai vaikka armeijan jälkeen. Täältä löytää itselleen uusia vahvuuksia. Ja meillä on aivan huippua yhdessä. I just love my job with Aikuislinja. Välkomna til Aikuislinja. Welcome to Aikuislinja. Terve!